kokevaisuus. Niin hirvittävä huijari mä en sentään ole, että mä lähtisin kesken bossin joka ei quick saveille kenttäisi. Ai. Fuck yeah! Oh fucking hell yes! God damn it. Ja mut se on vaan tota noin niin... Joo, osumiin sinänsä, mutta tota... Jos se... Noi... Siis vie vähemmän helttiä noi pallot, mitä se ampuu, mutta mä huomasin ainakin aikaisemmalla kerralla, siis tuntui siltä, että jos se osuu suhun, että se tulee lähelle, niin sit se tekee huomattavasti enempi vahinkoa. No niin, eli nyt on sitten kolmas dungeoni läpi. Ja